Terve vain taas. Eli Sapuli täällä moi. Ja nyt tulee näitä spesiaaliehdotuksia. Eli kun tulee 10 tilaaja, saattaa tulla room setuppi. Ja niin. Ja 20 tilaajassa saattaa tulla, siis alkaa, siis teen jonkun haasteen, pahan haasteen, sellaisen. Ja niin. Ja sitten 30 tilaajaa saattaa olla se, mikä nyt onkaan. Se voisi olla sellainen, mikä nyt onkaan, joku pikku pelivideo, jos minä teen hirveästi, pelaan kaikissa peleissä. Ja niin. Että sitten yritellään niitä juttuja. Ja 40 tilaajaa. Ei ehkä oteta sitä, mutta se 30 tilaajan jälkeen tulee 50 tilaajaa. Ja 50 tilaajasta tiedän sen, että siinä tulee sellainen video, johonka saatte siihen pitää tehdä sen videon, jonka te kommentoitte jotain kysymyksiä. Ja sitten mä vastaan niihin seuraavassa videossa. Eli ja sitten tulee ehkä 80 tilaaja spesiaali, niin arvatkaa mitä silloin tulee. No, silloin tulee facecam. Facecam. Ehkä. Jos mä jaksan pitää sitä siihen asti. Jos se ei tuu, niin se saattaa tulla 60 tai 50 tilaajassa myös. Eli te voisitte nyt vähän ehdotella siitä 80 eteenpäin. Ja tämä ei ole minun huoneeni. Pikkuveljen huone sotkenut se koon. Eli ehkä se on sitten morjens.